meillä on niin isot päät, että mä menen lippikset ei sovi kenellekään muulle kuin meille kahdelle. Ja Junnalle vissiin. No Junnalle. Niin, mut Junnat on nyt ihan... No melkein niinku Aivoriihen paikka kyllä. Isopäistä sukua. Niitä nyt postitte Facebookiin, vaan niitä on jo. No veikkaisi. Jäi sinne rakentamaan. Junna hei vähän janottaa jo. No ihan hyvä muuten tää sangu. Onhan se. Suomesta tää maistuu, ei se oo lähellekään sama kuin Suomesta tää sangu. No ei joo. Eikö sä Teemu äsken näyttänyt muistit yhden? Se välillä on se hämää. Ja oikeesti se hämää välillä. Se teki viime vuosta ihan samaa. Ai. Mä jotenkin pelti kiinni. Se hämää. Kyllä se tässä menee. Yhdet kannatti vaan kyllä. Sen pois. Voi Jeesus. Oh. Lukee työkin tänne. Tiellä on ihmisen hyvä olla. Vaan 720. Tulossa. Tullee. Hyvä homma. Kenno riittää. Ihan perus PGR-resoluutio. 40 kertaa mitään. Jarkko, voisitteko ottaa uusina tossa noin, kun minä viime vuonna vähän motasin? Huomenna. No joo, sitä on sovittu, se on huomenna. Tätä keskustelua olemaan melko sekavaa. Kuka siinä oli siukaan? Täällä oli se virallinen punnitus täällä. Paljon kello? Puoli 9. Joo. Se vaan tätä keskustelua laatu rupesi jollekin. Tää rupeaa melko sekavaa. Ei oo miehistä ihan selvistä päikä. Ei kun me kuvasin pois päältä. Tää on pitkä matka. Mä teen Mikko tuolla. Ai isoja reissuja. Tää on isoja reissuja. Oi. Se on ihan pieni. Eikö tää oo kuitenkin se virallinen punnituspaikka? On. Tuollahan ne on painoja punnitus siellä. Pitäisikö käydä akka vähän nyt? Nyt kannattaa sitten tulla katsoa sunnuntai. Eikö ensi torstaina keskiviikkona uudestaan? Ei, mut joku pitää kuvata. No, Jukkala, mikä mennään? Kyllä tää Nyt oli se karko. hyvin menee. Ei itälläs. Siura ei mene. Se mun niinku silleen... Jotakin tekis vähän. Niin. Sehän se just on paini juttu. Mikä meidän röyhää. Saa sen purkasuun, niin se riittää. Se on enemmän mitä niinku... Oliko minkälaista? Kiinni se tuli. Burgeri. Minkälaista se on? Ihan ja. Vaan kuulostella. Aurinkolasikauppias. Ensimmäinen. Niin. Oi. Vielä meni Ei oo hattua. Kunde. 5 tonnilla hattuja. Kunde. Mika, älä mene ensimmäiseen halpaan. Patrik, momento. Vitosella lähtee. Älä maksa yli vitosta, älä maksa. aika Rolex. Kyllä on sama. Joo, kannattaa ostaa sana Ferrari-kello, ne on helvetin kestävä. Ei kun vitosen homma. Tää on niin musta negreen. Ei mitään kateksilla siukaan ammattiin. Perkele. Mutta se painat. Mitkä päivää ja kauppaa. Ei oo päivystetty Hämeellä. Joki. Jos saa vitosen aurinkolasit ja Ferrari-kello, niin me on mukaan. Ei kauppaa. Kyllä se muuten liittokin vaatii häneltä varmaan rovikat, et ei se saatana... Niin. Ei se ilmasta oo. Ei hänellä elämä oo helppoa. Ei oo. Turha nauraa hänellekään. Hän myy kelloja ja kaikkea. Ferrari-kello. Se vaan myö. Hello, same box for fire. No. Mikko, kui menee?
Älkää se ei mistään pääse ylös, se on ihan varma. Oh. On muuten vituista kalaa. Oh. Ei, no, siis tolle. Kieltä. Mitä se on suot mieltä? Kala tulee mihinkään. Me tulee vaan kattoo mitä tapahtuu. Helvetin vaan yritys, mutta ei ihan osui. Kalokki toi vittu mikään tilliä. Sieltä tulee muuten aikamoitia. Ei tulla tänne tulos tällä kertaa tuo yritys. Mutta mei paikat. Tänne tullaan Jukkala. Ei. No siinähän. Tuo kapane on härkkä. Nope kyllä, helvetin hyvin tuo vitu. Mut se... Tää toimii myös taka-ankka. Ei tuo ees voi hienoa. Ja lähtee. Voitais vaan kovaa kone. Perjantai se pakattu se Alpeen mäkeen, että se saa jotenkin käyntiin. Teukka, onko minkälaista? No minkälaista hommaa? Ole mie. Vittu kun ei mä oo... Mitä pukkakehommia? Ei mä oo ruutu. Mitä Jos se haluat. jotain pukkakehommia? Totta kai jotain pukkakehommia. Jukkana. Tulemaan. Koita ite vittu olla ilman pukkakehommia. Pukkake. Jätkä on selvipäin. Hyvä, se syö selvipäin. Hietoa. Vittu. Hymyile vähän. Kamera. Samanlaisessa ilmassa. Musta mikä räjähtää. Pitäähän nyt aina kuski olla. No valmiille minä sano mitä. Kunnon pukkake. Köde sanoo vittu kikka. Kikka. Vittu et sanoo hieno näytöstä. Se sanoo hienosti kikka. Kikka pukkake. No valmiin minä edes kostus kuvaa. Kerro vitsi. 2 mummoa oli mustikassa ja toinen ei mahtunut. Bussa jälkeen tuli saada. Minä kerron siinä lähtötunnelissa myy vitsiä. Missä tänne tuli? Mites kokki? Minkälaista hommaa? Pikku makit on tulossa ja... Oo, pekoni. Pekku bussakalla kato tulossa. Hyvin pärisee näköjään. Pari. Miten Jonnilla? Tuo ole pari. No humalikas olo. Tuo innoittava sillä on. Siika, ruutu on ihan kuin vittu kauniista ja rohkeesta. Olla kaunareissa, hei, hymyä. Ei kun älkää kattoko kameraa. Ei, niin eihän nekään katso. Ei niin. Ei, ne kattoo vähän sivuun. Mitä vittu Tosi hyvä. Jonna. Ollaan kaunareissa. Sinun pitää kääntyä nyt seliin minun päin ja kertoa jotain isoja Eikö asioita. enemmän tuo jostain daunareista? Eikä. Oiko määrä? Kattokaa miehen vittu. Justi Eikö sun pitää kertoa rikkeestä? Nyt lähti mopo käsiin. Mitä tapahtuu Justin Timberlaken kanssa? Äijä just on Pekka Justin Timberlake. Hyvin pärisee. Pärisee. Kos vittu pärisee Pekka sille. Justin Bieber. Vittu nyt pärisee hyvin. Äidin mörkki, eikö hän kuoli? Ei jää mitään. Ei oo mun yhtään saa. Ja me sitten. Sehän meistä katsotaan. No me ei jouta. No ehkä siinä tuossa ihan väliin. Me menette siellä. Hävisit. Tää on niinku varkamukki. Kato. Läjää! Ano. Me itse ottaisin kyllä. Yes please, yes please. Yes, please. Joo. Kuka ei ottanut kuvaa, kun valmiin oli koltti perässä? Jokin koplomassa. Tää alkaa vaan vittu. Tää on tälleen pimeä, se ei oo hyvä.